Tervetuloa taas tänne Mr. Käpärien videoon. Tänään me tehdään salmiakkihaaste. Joku Sahara, joku kamelipussi. Mikä tää on? Joo, kameripussi. Eli tää on niinku se kanelihaasteiden vedetään tästä vaan. Mä en jauhota mitä täällä on. Tätä vaan suuhun. Se on niinku ton näköistä. Ja täällä on sairaan kylmä täällä ulkona. Aikaistaa varmasti. Tää on vähän niinku se kanelihaaste, eli mahdollisimman paljon Kaadetaan vaan suuhun. tätä suuhun. Ja se alkaa niinku N, Y, T, nyt. Jumistaa. Venä ihan heikkiä. Jatketaan. Vähän lisää suuhun. Lisää. Mä nyt yrittäisin nielettä. Ei tää voi juoda, eikö syödä? Yritän vielä kerran. Mun loppui tuo. Ei tuu ihan pian takas. Ei kylmää. Helä. Ei tää pysty syömään. Ai. Joo, nyt. Tää ei taaskaan onnistunut. Tää oli ehkä 3. haaste, mikä ei onnistunut. Ja haastetaan 3. Meidän haaste oli liian vaikein. Eikä ole. Eikö tää mene saali? Tykkää. Mulla vetetään tässä sit jauhot vielä muuta. Mä iskasin siinä 3. kertaa ne hihaa saanesti. Mä tutisin, mun Anna, annaks mulle. Ei voi mullekin vähän. Tää pystyy nielemään. No sain jotain joutuu. Ei näin. Joo. Kova jalkki täytyy olla. Vittu sit piti olla kamera. No, ei tää nyt taaskaan onnistunut. Saatimme vähästä nielastunut. No joo. Se on nyt kanelihaasteessakin se ihan hiukan nielastuu ja... Tää on niin kylmä, että mun menee sanat ihan sekaisin. Joo, niin me tarvitaan lopettaa. Niinku, et me oli nyt taas vähän vaikeuksia keksiä tota haastetta, et voiks te ne oikeesti laittaa niitä kommentteja? No siellä nyt tuli viime kerrankin yksi niin ihme kommentti. Joka meni kutakuinti näin. Meidän yhdeltä kaverilta tänne. Joku, ottakaa kisaa, joka kumpi on nopeammin edessä. En mä halua Ei mitään mitään Jonne kisaa. mainintaa. Joo. Ei mitään Jonne. Joo, no me lopetetaan tähän.